Kehokuntoon valmennus on 3 kuukauden hyvinvointivalmennus. 12 kertaa ja ryhmässä joka ikinen menee kohti omaa tavoitetta. Sun tavoite voi olla painonpudotus, kiinteytyminen, liikuntaa arkeen tai ylipäätään jaksamista siellä arjen pienissä asioissa. Tavoite voi olla siis mikä tahansa hyvinvointia ja liikuntaa liittyvä, niin kehokuntoon valmennus sopii sulle. Me käydään jokaisella kerralla eri teemoja. Teemoja on muun muassa palautuminen, stressi, uni, lepo. Siellä on rasvanpoltto, siellä on aineenvaihdunnan aktivointi, siellä on hermosto ja hermoston palautuminen, vatsan toiminta, ruokavalio, liikunta, eli valtavasti eri aiheita ja me käydään semmoisia pieniä tietoiskuja läpi siellä. Lisäksi jokaisella treenikerralla on joku treeni. Tutustutaan erilaisiin treenimuotoihin. Siellä on kahvakuulaa, siellä on kuntosalitreeniä. Eli jos sä et mitään tiedä kuntosalitreenistä, niin tervetuloa. Tämä on just oikea kurssi sitä varten. Me käydään ihan läpi, että miten laitetaan painot, mistä löytyy mikäkin paino, mitä kannattaa treenata, miten. Tekniikat ynnä muut. Käydään myös tutustua ulkotreeneihin, on venyttelyä, on palautumista, on rentoutumista, eli tosi monipuolinen kattaus. Ja tutkin löytyy täältä meidän nettisivuilta ison listan, mitä kaikkea tehdään eri kerroilla. Jokainen saa myös henkilökohtaisen tämmöisen liikuntaneuvonnan, missä käydään sitten mun kanssa läpi toiveita ja tavoitteita ja myöskin henkilökohtainen ruokavaliosuunnitelma sekä myöskin treeniohjelma. Eli tämä on koko kattava paketti, millä saa kyllä starttiin oman liikunnan. Lisäksi tähän koko pakettiin kuuluu tämän kurssin lisäksi myöskin täällä salilla oikeus treenata vapaasti sekä myöskin meidän ryhmätunneilla. Nyt ei kannata odotella, ilmoittaudu mukaan ja nähdään kehokuntoon valmennuksessa.